Ilman käsiä. Ei. Okei. Okay. Ei. Okei. Okay. Okei. Okay. Ei. Mitä? Ei. Joo. Kyllä. Ei. Te olette jälleen kerran tehnyt ison listan uusia levelejä mulle pelattavaksi, joten eiköhän pelata niitä läpi. Aivan ekana meillä on Xovin leveli, eli hän lähetti tän mulle Discordissa tän linkin. Nyt pelataan tää. Katsotaan, kuolenks mä. Ehkä. Wow. Jotenkin tää tuntuu, että tää jos muuti tää... Tai toi särkee mun silmiin jotenkin toi. Wow, mut nyt on hieno... Okei. Okay. Nyt on hieno leveli. Kattokaa. I warn you, okei? Okay? Eli siihen ei voinutkaan osua. What? Mä lensin... Okei. Okay. Tässä on näköjään vähän jotain bugeja. Mut ei se haittaa. No niin, toi oli toi vaikee. Okei, okay, sit mennään. Wow! Okei. Okay. Kyllä tää tästä. Ei! Mä nyt jo näen, että mä tuun saamaan hermoromahuksen. No niin, sit mennään. Wow! Nyt on epic. The end. Nice! Nyt oli hyvä leveli. Tää oli normal tason leveli. Seuraavaksi on Aleksauruksen OMCraft-leveli. Tsiikataas, mitä täällä tapahtuu. Okei. Hetkonen, mä oon pelannut tän levelin jo. No, pelattiin nyt Aleksaurus sun leveli uudestaan, onneksi olkoon. Siitä on Aleksein OMCraft-leveli. Moi OMCraft, oot paras. Sä oot paras. Tähän väliin mä voisin sanoa, tiesittekö te katsojat, että te olette parhaita? Tiesittekö te? Te ette ehkä tienne, mutta nyt te tiedätte. Se on totta. OMCraft Hardest. Et oo tosissas. Tää on nyt joku scammi. Mä en usko, että tää on totta tää leveli. Hyvä leveli oli. Musta tuntuu, että mä en pysty voittaa tätä ikinä. Sit lähtee OMCraft 2. Pelasitkö jo OMCraft, edellisen OMCraft-levelin? Taisin pelata. Lol. Boing. Ja siitä. Toi oli pelottavaa. Sit mennään väärinpäin, eikä mennäkään. Okei, mitä sitten tapahtuu? Sit mennään palloks. Yllättävän vaikee levu. Noniin, sit mä menin suoraan sinne. Boing, bojojojoing. Ja sieltä, ja siitä, ja sit mennään sieltä. Ei, musta on tullut aika huono, mitä ihmettä. Siitä mennään, sit mennään palloks, mä haluan testaa ton. Wow, toi oli niin outo. Sit tullaan dualina, ja sitten noin, ja missattiin kolikko. Heippa, hei. Nyt oli hieno leveli. 5/10,000, ei ku mitä ei, siis 10,000/5. Salaraketin OMCraft-levu. Okei, nyt on jännä. Oh my god, vähän straight flyingia tulossa näköjään. Eipä ollu. Mä en tiedä, onks mä huonontunut vai ootteks te tehnyt vaan vaikeet levelejä. Musta tuntuu, että mä oon vaan huonontunut. Oh my god. Toi on vaikea kohta. Mitä ihmettä? Tos pitää mennä niinku melkein sokkona. Bojojojoing. Oink. Joo, onko muuten pikkasen vaikea kohta? Ei. Tää on nyt vaikee. What is going on? Okei. Eli tässä näen sitten tästä. Okei, tuonne kattoon ei saa mennä. Kiva. Okei. Sit vähän spoderii. Olisiko tuolla ollut secret way muuten? Ehkä. Wow. Nice. Tää oli aika vaikee jo. Tässä oli niinku tosi vaikee toi wave kohta. Kyllä 8/10 insane on kyllä varmaan oikee. Salaraketin OMCraft 2. Häh? Wow, näitä on paljon näitä OMCraft-levelejä. Wow, avain. Okei, mun erittäin varmaan saada toi avain, musta tuntuu. Saanko mä sen avaimen? Mitä se avain tekee? Mitä ihmettä? Ui. Is EMV Erik von Wilderman Bald? Ei? Nice. Okei. Mitä ihmettä? Okei. Tässä on siis tää geometrinen stubettaja. Okei, kiva. 2 dislikeä. Mitä sä oot tehnyt, Aapo? Aapo on vaan kopioinut leveli. Musta vähän tuntuu, että on kopioitu leveli. Ous! Ja sieltä. Mitäs mä en oo vielä pelannut läpi? OMCraft Supermox. Supermox OMCraft. Nyt pitää ottaa tosissaan tää peli. Okei. Siistiä. Sanoinko me, että siistiä? Okei.
Tää on siisti leveli. Vaikka tässä on Stereon Madness. Voitko tehdä videon, kun pelaat tän, please? Todellakin voin. Ja sä pääsit just videolla. Nyt oli kova. Sitten meillä on seuraavaksi OMCraft-leveli. Okei, nyt on paha. Okei, tossa pitää pudottautua. Sitten. Nyt tulee jännä. Okei, mitä? Mitä toi oli? Onko tää gravitaatio vähän erilainen? Miksi tää tuntuu jotenkin niin erilaiselta? Muista tilata OMCraft ja... Samaa mieltä. Muistakaa tilata... OMCraft Demon. Wow. Onpa hieno. Tää on hieno leveli. Arvi, että mä koko ajan kuolen. Okei. Okay. Sitten OMCraft Demon. Siitä menee. Noin. Oh my god, tää on vaikee. Ei. Mitä? Okei, toi on vaikee. Toi on vaikee hyppy. Ei hitsi. Toi on niin vaikee hyppy. Yes, yes! Oh my god, okei. Okay. Mä meinasin kuolla. Ei, mä kuolin. Miksi mä olin niin... Okei. Okay. Tää on niinku siisti leveli. Koska tää on oikeesti haastava. Ja tää gameplay on mun mielestä ihan reilu. Tää on mun mielestä reilu gameplay. Ei. Bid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 
god, että tässä me mennään pidemmälle. Miten mä voin tehdä tän näin? Ja sitten, boing, boing, it's a me, Gario. Gario? Ei vitsi, toi on niin vaikea toi swing. Toi swing on niin vaikea. Siis toi uusi gamemode. Eli keinu. Swing, keinu. Miks se ees on swing? Swing, hei, Linnanmäen swingi, wow. Musta tuntuu, että mun aivos ollut vaan kuolee tässä, kun mä pelaan. Kello on siis aika myöhä. Ei vitsi, tää on... Toi loppu on ihan sairaan vaikea. Mä kyllä mä haluun tän pelata läpi. Näin tapahtuu, kun OMCraft valvoo 10 illalla. Mulla on liian hyvät unirytmit tämmöseen. Mulla tulee niinku yöhepuli jo niinku 10 aikaa. Mikä on hyvä, jos tulee yöhepulit 10 aikaa, se on hyvä juttu. Se on merkki siitä, että teillä on hyvät unirytmit. Mä en saa tätä läpi. Mä en saa tätä läpi. Mä en saa tätä läpi. Okei, sit on Noan leveli. Onks mä pelannut tän jo? Mulla siis katos mun data, kun siis Ukkonen tuhos mun tietokoneen. Joo, mä oon vissiin pelannut tän joskus läpi. Ukkonen siis tuhos mun tietokoneen ja siellä meni mun Geometry Dash data. Niin mä jouduin palaamaan ajassa taaksepäin jonkin verran. Anteeksi? Mikä toi oli? Excuse me. Sinne mä lennän. Minä olin lentäjän poika. Enpä ollutkaan, kun mä olin piikkien poika. Minä olin piikkien poika, lähes kaktus siis itsekin. Vielä piikittelisin terävämmin kuin muut, vielä isänkin paremmin. Vielä isänkin paremmin. Ja 4 piikin hyppy, mä en edes tiedä mitä on mahdollista. Sitten vähän bileet pystyyn. Tää on niinku drop. Really? Toi on niin vaikee. Hyvä leveli, Noah. Demoni. Pekka Banaanin OMCraft-leveli. Okei, siinä on piikkejä. Pitää varoa. Läpinäkevät piikit siellä. Ota. Ui juma. Vähän siistii. Mä niinku ota. Yes. Ja sitten. Ei. Okei, mä otetaan toi potioni. Sitten mennään näin. Ja sitten. Oh yeah. Okei. Mä haluun ton coinin tuolta. Hei. Meitsi go for the coin. Kävin tänään muuten kirkossa. Tuolla Helsingin tuomiokirkossa. Siellä oli semmonen iso maapallo. Sairaan siisti. Ja mulla oli tehtävänä kirjoittaa runo. Ja mähän en itse kirjoittanut sitä runoa, kun mä muistelen, hups. Oh no. Muistakaa tehdä teidän läksyt. Oikeesti. Muistakaa tehdä läksyt. Eikä. Et oo tosissas. Tää on vaikee. Tässä on niinku kunnon boss battlet ja boss babyt ja... Minä sekoan pikkuhiljaa päästäni. En pysty. OMCraft Diesel. Sit mennään Diesel Nuts. Diesel Nuts. Fred. Mua ei kiinnosta, että sä oot Fred. Ai.
am Fred. Fred. Moi. Chi. Pu chi. Pu. Cha pam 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 pam. Nyt on vaan Bloodbath Dambobisti. Hyvä leveli. Tää oli siisti. Tää oli kiva. Tässä on niinku erilaisia reittejä, mitä sä voit mennä. Tulee niinku hyvä fiilis. Tulee semmonen fiilis, että rakkautta on maailma täynnä vielä. Toi oli täysin tuuria. Ei, mä en tykkää tämmöisistä leveleistä, mistä laitetaan veivi tolleen menee. OMCraft on top. Ihan kun mä olisin pelannut tän leveli joskus. Pelataan nyt uudestaan. Mä oon kyllä pelannut tän leveli. Eiks ookin? Joo, mä oon pelannut tällä level, mä muistan tän. Mut koska mä menetin sen mun datan, kuten sanoin, niin en näe, että mitkä mä oon pelannut aiemmin ja mitä en. Mikä on aika ärsyttävää, sanotaan näin. OMCraft is sekoaga. Ja sit mennään, sit mennään. Okei. Okay. Mennäänkin hitaammin. Sitten mennäänkin ihan sairaan nopeasti taas. Okei. Mä ymmärrän. Sano mummo lumessa. Sano mummo, kun oli mummo. Sitten mennään taas tällä elefantilla sitten. Okei, mä menin näköjään tonne. OMCraft 3 on vaikea leveli. Tää on vaikea leveli. Kilometrin tekemä OMCraft leveli. Kilometrin tekemä OMCraft leveli. Minä en approva tätä. Mä tuun hulluks. Mä oon aivan liian väsynyt. Mun pitäis olla nukkumassa tällä hetkellä. Olitkos vielä nukkumassa? Anteeksi kilometri. Musta ei oo tähän OMCraftille. Mut hieno leveli. Hetkonen, mä oon unohtanut likeet teidän levelle. Ei, mä laitoin dislikän. Ei, kilometri, ei. Anna mulle anteeks. Anna mulle anteeks, kilometri. Anna mulle anteeks. Anteeks. Tykkäys. Noin. Mä tykkäsin. Naps, 11 yritystä. Kadonnut? Aivosult on kadonnut. Kadonneet. Mut nyt me pelataan. Tuolla on pahiksia. Uima. Okei, pahiksia pitää tuhota. Okei. Tää on siistiä, okei. Noin. Sitten. Pitäis mun niinku... Jump. Okei, se ei tuhoudu. Mihin mä kuolin? Käytitkö orbia? Polargeist. Mä en halua enää tommosia nopeutuksia. Okei, tää oli vielä pahempi kuin nopeutukset. 7 penkkiä. Heippa. Hei. Oh my gaga. Lady Gaga. OMCraft 4. Siis onko salaraketti tehnyt paljon näitä levelejä? Siistiä. Okei, tää on niinku... Mun pitää niinku hyppiä tässä. Mä pelaan geometridässiä ja mä oon silleen... Mun pitää niinku hyppiä tässä. Okei, sit tää kaikki läpästä näköjään. Nyt on pelottava. Toi tulee niin nopeasti, toi vesit. Mua niinku itke. Sitten hard. Okei. Mua ei oo tehty tämmöseen by the way. Mut on tehty... En mä tiiä, mut on tehty. Toi hard oli yli helpoin. Bileet pystyy, vähän Stereo Madness bileet. Tää oli hyvä level, 10 tähteä siitä. Sitten, joo, moi, kiitti kun katoitte videon, tykätkää, tilatkaa ja laittakaa uusia OMCraft leveleitä, elikkä nimeä leveli OMCraftiksi, ja sit mä pelaan sen. Moi.